Et saako ihan kaikki sinne anteeksi? Hei, joo. Moro vaan kaikille, meikäläinen on Kappe ja tervetuloa My Dayn pariin. Mun piti aloittaa tää jo heti aamusta, mutta tuli sen verran kiireinen aamu, että mä en kerennyt. Mutta tässä ei ole mitään muuta nyt vielä tapahtunut. Käytiin siis salilla Juliuksen kanssa, tässä on pari klippiä siitä. Ja mä ajattelin tänään kuvata, koska tänään on vähän aktiivisempi päivä. Nyt seuraavaksi, en tiedä huomasitteko, että kävin suihkussa. Olisi idean syödä, pelaan pari CS-matsia. Sitten me lähdetään Turkuun. Tänään mennään Juliuksen ja Reon kanssa katsoa Melon keikkaa Turkuun. Eli vedetään perseet, tulee varmaan ihan hyvää kontsaa. Tai sitten katsotaan. Sitten on pelit pelailtu. Lähdetään hakemaan Julius jostain kuppilasta, se on Vaasankadulla jossain baarissa. Aannou. Ja matka kohti Turkua alkakoon. Hyviä pelejä. Moro. Joo, täällä on joku vitu kulkeva IT-supportti, mutta kauppapysähdys tehty. Kassi kuulostaa siltä, että 15-vuotiaana ollaan menossa Yökylään ja matka jatkuu Turkuun. Tää se jossain on. Vittu! Hei, tervetuloa tänne Moro Kappe tässä joo. Tervetuloa tänne My Dayn pariin. Mikä fiilis on Reo tällä hetkellä? It's alright. Hello, my name is Reo. Okei, Reo, mikä fiilis? Fiilis on erinomainen ja itse asiassa tässä viimeinen tuplapukki meneillään. Jono on pitkä ja niin on matkakin. Moi, mä Reo. Moi, sitä parkaista. Hei anteeksi, mitä sä poltat? Marlboron Gold. Mä oon allergisesti. Paljon se kissa maksaa? Joku pari hankkia. Sori äijät, hei! Moro hei, onks teillä koiria? On. Moro, paljon sun koira maksaa? Se on ilmanen bro, Kanye West. Okei! Väksi. Vähän katkera, mutta kies jostaa. Joko kipulansi luoksesi. Yes. Mä puhun enää suoraan, mutta shoutout Aksu. Koska Aksu heitti hyvän vlogi. Sen jälkeen tää vlogi on tulossa. Shoutout Aksu Zetax. Moi. Sitä mä soittin, että monelta sieltä alkaa ne jumalanpalvelukset tänään. Kello 10:12. Okei. Ja saako siellä ihan kaikki sinne anteeksi? Anteeksi, mitä? Et saako ihan kaikki sinne anteeksi? Mä en osaa sanoa, mä en oo pappi, mä en oo voinut siihen vastata yhtään mitään. Sun täytyy itse varmaan olla paikan päällä. Joo, no mä tuun 18 sinne. Jes, kiitos paljon. Moikka. No hyvä, hei. Joo, tällainen video tällä kertaa takas kotona. Tänään vaan aamulla vähän hengaltiin Reolla, vähän pelailtiin. Ja käytiin syömässä ja ajettiin takas Helsinkiin. Semmonen tällä kertaa. Vähän sekava, mutta kiitos.